Hyvää päivää. Tänään testataan Haglöfin kasvukairaa. Täällä on kätevä testata, onko vaikka kuusi laho, taikka sitten, että minkä ikäinen se on, kuinka se kasvaa, onko siihen vaikuttanut vaikka lannoitus, taikka ojitus, tai ihan vain muutaman mielenkiinnosta. Täällä on kätevä tämmönen tää Haglöfin kasvukaira, eli menee pieneen tilaan. Täältä löytyy sisältä lastutikku. Tässä tuohon vähän sivuun siksi aikaa. Ja sisältä itse tämä kasvukaira, joka laitetaan vain läpi tosta ja lukitaan. Täällä on tämmönen lukitussalpa. Nyt se on kiinni. Sitten vaan lähdetään kairaamaan ja katsotaan, että miltä näyttää. Vähän pitää alkuun pikkasen painaa, että se lähtee toi poraosuus. Sitten kun se lähtee tosta, niin koetaan suunnata kohti suoraan puun sydämeen. Ja aika köykäisesti tää menee tästä. Eli ei vaadi mitään suurempia ponnisteluita tämän käyttäminen. Kätevä silloin, kun ajattelee tehdä vaikka tämmösen päätöksen, että hakataanko kuusikko pois vai eikö. Silloin on helppo käydä kairaamassa ja katsoa, että miltä se näyttää. Sitten kun ollaan päästy puolen välin ylitte, eli puun sydämeen asti, työnnetään lastutikku. Noin. Sitten otetaan pari kierrosta takaisinpäin. Ja noin. Elikkä tämä puu oli terve. Suoraan sydämeen osuttiin. Ja aika hyvin on kasvanut. Ja kasvaa tällä hetkelläkin. Luston paksuus on tommonen 4-5 milliä parhaimmillaansa. Tällä hetkellä noin 4 milliä. Elikkä nyt kun tämä on otettu täältä pois, niin ei muuta kuin kaira vain irti puusta. Noin. Sitten vain lukitussalpa. Otetaan auki. Otetaan tämä kairaosuus pois. Ja laitetaan kokoon. Noin. Ja tämä lastutikku tämän ruuvaa täältä päästä, niin tämä lukittee tämän. Ja ihan kiva tämmönen lastu täältä tuli, tämmönen pyöreä. Tästä on helppo sitten laskea, että montako vuotta on puulla ikää. Ja onko jotain tehtävissä. Tarvitsisiko lannoittaa tai jotain muuta. Helppo käyttää. Kiitos.